Kehitä itsetuntemusta ja vuorovaikutustaitoja. Tänään tulin kertomaan, miten voit tehdä sen. Puran tämän palvelupolun sinulle läpi. Huomioi, että kyseessä on tekijänoikeudellisia asioita. Kuitenkin vapaasti hyödynnettävissä, kunhan asiakassuhde alkaa tai aktivoituu. Joten voit hyvällä omalla tunnolla seurata tämän videon läpi. Olen hyvinvointivalmentaja Jari Kenttämaa. Ja tämä palvelupolku, jonka sinulle nyt kerron, sisältää 6 erilaista vaihetta. Tarvittaessa voit kuitenkin nostaa yksittäisen modulin näistä. Pyydän kuitenkin huomioimaan, että kuuntelet tämän kokonaisuuden ennen kuin teet päätöksen. Lähdetään liikkeelle. Tämä ensimmäinen tapaamiskerta voidaan järjestää kasvotusten tai sitten verkossa, kuten nykyään on tapana. Tämä ensimmäinen kerta on ilmainen kartoitus, tilannekatsaus siihen asiakkaan tilanteeseen tai sinun tilanteeseen, joka on sinulla nyt vallitseva siellä sinun elämässä. Ja tämä siksi, että saamme tämän palvelupolun jäsentymään nimenomaan niihin konkreettisiin tarpeisiin, tavoitteisiin ja toiveisiin, joita siellä sillä hetkellä on. Ja näin ollen tämä yksilöityy. Ja tämä on riskitön sijoitus, kun on ilmainen kartoitus kyseessä, niin se ei velvoita vielä mihinkään. Niin se kannattaa kyllä hyödyntää, jotta nähdään, että ne henkilökemiat toimii ja että se näkemys on yhteinen ennen kuin tähän palvelupolkuun lähtee mukaan. Ja huomioi vielä se, että nämä asiat ovat myös salassapitovelvollisuuden alla minun osaltani, joten siinä mielessä on täysin riskitön sijoitus kyseessä. Toisessa vaiheessa lähdetään syventymään näihin maksullisiin tapaamisiin. Kerron tämän palvelupolun hinnat tämän videon loppupuoliskolla, joten maltathan seurata sinne asti. Ja tässä toisessa vaiheessa lähdetään syventymään erilaisin metodein ja työskentelytapojen kanssa sinne arjen askareisiin ja lähdetään kartoittamaan niitä tiettyjä tekijöitä vaihe vaiheelta. Tämän toisen vaiheen nimi on siis Minä Oy-kartoitus, jossa käydään läpi ne tietyt tekijät, jotka siellä vallitsee, esimerkiksi tunnetaitojen osalta tai itsetuntemuksen osalta vähän, jo sivutaan vähäsen, mutta kolmannessa vaiheessa käydään vahvemmin läpi se itsetuntemuspankki, jossa vielä syventyy ne tekijät, jotka on jossain määrin jo avautunut tuossa toisessa vaiheessa. Kolmas vaihe siis sisältää pääasiassa sellaisia asioita, jossa vahvistuu ne tunnetaidot ja vuorovaikutustekijätkin jo jonkun verran, eli ne ulkoiset tekijät, mutta enemmän pysytään vielä niissä henkilökohtaisissa jutuissa, jotka liittyy siihen minäkuvaan enemmänkin. Ja syy, miksi puhun itsetuntemuksen vahvistamisesta, johtuu oikeastaan siitä, että mitä selkeämpi kuva meillä itsestämme on, sitä konkreettisempia tavoitteita me pystymme asettamaan ja sitä päämäärätietoisempia se meistä ihmisinä tekee. Näin lyhyesti. Ja kun itsetuntemuspankki ollaan käyty läpi, voidaan siirtyä 4. vaiheeseen. Ja 4. vaihe sisältää ajatus- ja uskomusmallien työstämisen, jotta myös nämä tekijät saadaan huomioitua täällä kokonaisuudessa ja palveluprosessissa. Näin lyhyesti ajatellen. Ja pääasiassa ajatus- ja uskomusmallien kanssa työskentely auttaa tukemaan niitä arjen askareita ja selkeyttämään niitä tavoiteprosesseja vielä syvällisemmin. Näin lyhyesti. Ja kun ajatus- ja uskomusmallit ollaan käyty läpi, voidaan siirtyä 5. vaiheeseen. Ja 5. vaihe on kartoitus ihmissuhteisiin, jossa käydään pääasiassa konkreettisesti läpi ne erilaiset tekijät, jotka liittyy suoraan sinne ihmissuhdemaisemaan ja niihin käytännön tilanteisiin. Siinä nousee esille just tunnemaisema ja ne vuorovaikutukselliset lähestymistavat ja muut tekijät konkreettisesti. Näin lyhyesti. Sitten 6. vaihe on se klousaus, ikään kuin tämän koko palvelupolun klousaus, jossa käydään läpi erilaisia tekijöitä, joita on noussut ehkä vielä esille täällä palveluprosessin pyörteissä. Ja käydään läpi se sisältökuvaus,
vielä vahvemmin ja viedään ne käsikirjat ja työskentelymetodit sinne arkeen soveltuvaksi kokonaisuudeksi. Ikään kuin semmoinen loppusilaus tälle palvelukokonaisuudelle. Ja pyydän huomioimaan, että jokainen vaihe näistä sisältää tietynlaisia bonusosuuksia, mutta niihin syvennytään vasta sitten, kun se asiakastilanne tai se vuorovaikutustilanne ja tapahtuma lähtee tämän palvelupolun myötä käyntiin. Joten pyydän huomioimaan, että niissä asioissa voi soittaa ja ottaa yhteyttä lisätietojen merkeissä. Ja tämän palvelupolun kokonaishinta on 235 € ja se sisältää nämä 6 erilaista vaihetta ja lopulta myös ne käsikirjojen työstämiset sinne arkeen soveltuvaksi kokonaisuudeksi. Ja mikäli haluaa ajatella, että tämä on riskitön sijoitus, niin kannattaa lähteä ainakin tuo tilannekartoitus tekemään, joka on ilmainen. Se ei velvoita vielä mihinkään ja siinä nähdään, että toimiiko ne henkilökemiat ja muut tekijät. Aloitan muutos jo tänään. Miksi lykätä sitä mahdollisuutta, jonka voit aloittaa jo tänään? Ja yksittäiset osuudet maksaa 50 €, jos haluaa sellaisen pelkästään. Se on yksittäisenä sijoituksena vähän kalliimpi, mutta kertamaksuna vähän edullisempi ja huokeampi. Niin kannattaa huomioida myös sekin mahdollisuus ennen kuin tekee päätöksen. Näin lyhyesti. Käydään lyhyesti vielä kertaus läpi. Ensimmäinen vaihe on se tilannekartoitus, jossa käydään läpi se yleiskuvaus siitä sinun tämänhetkisestä tilanteesta ja että selkeytyy se palvelupolku, johon tämä lähdetään kohdentamaan. Toinen vaihe on se Minä Oy-kartoitus, jossa käydään vielä syvällisemmin muutamien tekijöiden avulla läpi sitä minäkuvaa ja sen hetkistä tilannetta. Ja kolmas vaihe on se itsetuntemuspankki, jossa syvennetään näitä kakkosvaiheessa alkaneita juttuja. Ja neljäs vaihe sisältää ajatus- ja uskomusmallien kanssa työskentelyn ja syventyy sitä kautta tuo palvelupolku. Ja viides vaihe sisältää ne ihmissuhdeajatukset ja näkemykset ja tilanteet. Ja sitten kuudes vaihe on tämän palvelupolun klousaus, jossa nähdään ne tekijät vielä, mitä on noussut esille ja käydään läpi sitä kautta. Näin lyhyesti. Laita lisätietoja tähän videokuvaustekstiin alle, sivuille tai ylle, riippuen missä kanavassa tätä videota seuraat. Ja tosiaan nämä sisälsin ja bonusosuudet, jotka kannattaa huomioida, niin ota ihmeessä yhteyttä niissä asioissa. Ja muissakin askarruttavissa aiheissa saa ottaa rohkeasti yhteyttä. Näin, tämmöinen katsaus tänään. Onnea ja menestystä sun arkeen ja palataan palvelun merkeissä. Kiitos, että seurasit.